Moi! Nyt mä teen smoothie-haasteen, tai siis niin. Mä oon muita aineita maistanut, mitä mä laitan tähän, mutta yhtä aineesta en oo. Eli mä laitan tällaisen kippoon, mä ainekset. Sitten mä laitan rasvatonta maitoa, laktoostonta. Sitten banaania. Sitten on sellaista Natura Straffelisesta mansikamakusta sellaista jauhetta. Mä oon sitä maistanut, se on ihan hyvää. Maistuu siinä jomassa. Sitten luonnon jogurttia. Ja sitten tämä kone. Mä murskoin tällaisella koneella. Joo. Eli laitan banaanit tänne kippoon. Ne voi olla isoja paleita ja pieniä, koska ne murskataan koneellani. Ja sitten joka tapauksessa ne mustiksi sellaiseksi. Tämä on pehmeitä banaania. Kädet meni kaskeksi. Joo. Meni siellä välillä kädet. Siinä. Nyt mä murskaan nää koneella, nää banaanit. Yleensä. Vittu. Sori mä en. Sori. Ottakaa vähän. Älä vähän puheltella siis tätä lähemmäksi, koska te ette näe muuten maksua, me joudumme niitä kauemmaksi, koska se ei muuten näy, se ei ylitä tämä johto. Sori, ette nyt näe, mutta te kuulitte ääni. Eli nyt mä näytän millaista tuli. Eli tollaista. Joo, se näyttää kallille, mutta se maistuu hyvältä, kun se lisää näin muutkin. Ärsyttävää. Joo, eli sellaista. Banaania ei tarvitse lisää. Vaikka voisi jostain lisätä, mutta mä siivoan kyllä pöydän. Mä tiedän, että vittu en voi vähän. Muuten valuu kauheasti sen pöydästä. Banaanin myös. Luonnon jogurttia maistunut sellaisen. Se maistuisi jo, mutta mä on näitä muita. Siellä banaania ja maito ja ihan jauhetta on maistanut. Ja jäätä liikkaalla. Lällöä puuhaa, tietysti lällöä, mutta ihan sop. Sitten mä mitä mun piti lisätä, mä muistan. Ai niin, sit mun pitää lisätä se maito siihen ja sitten jogurttia. Ensin oli ehkä jogurtti. Varmaan pahamatkusta. No joo, mä tiedän. Tai se kamatta jogurtti. Ei ainakaan vanhempi. Ei se niin pahaa voi tulla. Näyttää maidolle, mutta se on jogurttia. Mä en ole enempää, koska sitä banaania on välisestä. Mä käyn vielä tän läpi. Tällä murskauskoneella. Kohta näet tuloksen. Sekoitetaan keskenään. Ihan ok. Siellä on varmaan
siitä, että onko vähän nopea. Menee vähän enemmän kuin äitikin haluaa. Tai siis maistaa. Kyllä siivon tän tänne äänestä. Sitten mä lisään maidon. Nyt mä oon lisännyt banaania ja luonnonjogurtin. Nyt mä lisään maidon. Sitten vielä vähän maitoa. Jos mä teen sitä vähän enemmän. Voisi olla hyvää. Sitten mä murskaan nää kaikki. Noin. Sitten mä lisään viimeisen aineksen, niin sen mansikkajauheen. Pientä videon lopulta, koska kestää apua. Näin valuu. Lisas mä lisää. Sitten mä lisään viimeisen aineksen, jonka mä kerroin jo. Sitten mä lisään ei tällaista jauhetta, mä näytän. Täältä jauhet tuoksuu niin ihanaa, että niin syödä. En tiedä näkyykö tuollaista. Näkyy se varmaan. Eli mä lisään nyt sen jauheen. Noin. Ei kantaa paljon, koska tosta on kyllä valmistua, joka on sitä hyvää. Toivottavasti tulee hyvää, koska mä tein tässä verran. Tuoksuu niin ihanan, ihan niin kuin äitin tekemä. Se ei ole lisännyt, mä en tiedä, onko äiti. Äiti, ootko sä lisännyt luonnonjogurttia? Joo, äiti ei ole lisännyt luonnonjogurttia, mutta tää tuoksuu kyllä ihan samaa, vaikka äiti ei ole lisännyt. Mä lisäsin. Se on varmaan vielä vähän, että ei varmasti jää mitään. Tähän voi jäädä banaania paljon sellaisia, jos ei niinku muuttaa. Mitä on nämä, mutta tuoksuu ihanalle, oikein maistaa. Sitten tää omassa kodissa. Eli mä otan aina sitten jääkaapia siivon ja sitten mä rupean maistamaan. Tai maistan. Jääkaapissa hais pahalle. Kaikki pitää siivota, koska tekee. Joo, eli mä voin seinästä. Niin, et se voi tippua siitä. Eikö mä otakin sitä altaaseen hyvin? Ei sitä koko kone, sitä ottaa irti se laittaa. Se laittaa altaaseen. Ei sitä johtoa. Onko sä sammutit? Joo, tein jo. Älä nyt tiedä, mä sitä kun mä epäilin. Se tuoksuu ihan samalla kuin sun tekemä. Oletko sä hirveästi jogurttia laittanut? En, tai jonkun verran, mutta no se tuoksuu ihan samalla kuin sun tekemä. Hei, mä kun maistan eikä mä oon. Maista. Mä sen nyt tossa vähän sotskua. No se pitää siivota. Tuota et liinan päälle. Maistappa. Joudut tähän laittamaan. Aika ihan tuoksuu. Joo. Nyt mä äitin siivostka. Sori. Ota puhelin pois tosta. Miksi? Onko jo kuvaamassa? Olen. Kato kun mä maistan, kato sitten mä kuvaan. Niin mä otan tän nojaamaan. Hei, ottakaa vähän. Mä syön tässä, siis maistan. Mä otan tän tähän. Mä otan ne siivostot. Ja. Joo, eli nyt mä niinku maistan. Ottaa vähän. Mä kaarenta. Toivottavasti tuli jossain näy, mutta
Haiseks mäkin sulle? Joo. No niin. Hyvä on. Tuli tää banaania. Eikö tuolla se olisi jauho? Markus, älä nuku siellä. Mä vaan tää juo, mä saan tää hyvin juomaan. Äiti. Markus äiti. Eli tosi hyvä juoma. Suosittelen tekemään. Maistuu hyvälle. Eli mistä tuo jauhetta saa? Joo, eli ne ei tunne sua kaikki. Joo, mutta eli mun äitiltä voi tilata, tai sitä Oriflamilta, jos tiedät mikä on Oriflame, niin sitten siltä voi niinku tilata sellaista, mä näytän vielä sen jauheen, sellaista mansikkajauhetta, se olisi hyvä, että mä tulee paremmalle kuin sinusta, mutta se ei maista niin hyvällä. Sitten maitoa tietysti saa kaupasta, tiedätte kyllä, sen te tiedätte. Ja sitten luonnonjogurttikin ihan kaupasta tavallisesti. Ja oliko jotain muuta erikoista? Banaanin kaupasta myös saa. Eli toivoa sitten saa Oriflamilta. Toi on se erikoista, jos teillä ei ole sitä vielä. Eli tonneksi tuli ja juon varmaan lisää. Äiti ei juo, mä juon. Eli tosi hyvää. Heippa!